Mistä aloitetaan? No mä voin tässä esitellä meidät, eli kommentoijana on Fantti. Kyllä, juu. Siellä. Sitten Jykä. Juu, ja minä olen Ifo ja toimin kameraoperaattorina. Tätä meidän sponsseina on nyt pelaajan valinta, Keuda, oppisuku.fi, Korviitte Korporaatio sekä Sipoo ja Helsingin nuorisopalvelut. Tässä on kulta matsi, kun pelaa Terranilla ja Redhama, eli äsken otti kommentaattori. Onko sillä joku sponssi? Tai joku? En mä tiedä mikä toi on. Se on joku, kuuluu johonkin peliseuraan. Kyllä. Joo, just näin. Ja luvassa alku Jygi. Alku vähän jykää. Ja peli lähtee käyntiin. Union Terranit. Redhamakin Terranit. Kummatkin aloittaa viestittämällä toisilleen ahkerasti. Kumpikaan ei lähde kuitenkaan spämmäämään mitään tyhmää. Ei lähetä häiritsee. Veikkaisin, että... Joo, no se ei tule ole merkittävä vielä tässä alussa. Näin. Jotain vaikka Unity Production. Niin. Aina sieltä kaikki näkyviin. Saatko sieltä mitenkään noit jotenkin kätevämmin? Aika tasoissa ollaan tällä hetkellä. Veikkaa. Toisella taitaa tulla jo supply. Joo. Toinen vetää resurssit. Vai supply? Siis mikä tämä on? Se on tehnyt yhden vai? Onko siellä tupla supply? Aika mielenkiintoinen. Nyt on kyllä. Kummallakin. Onks tää jotain neutraaleja rakennuksia? Niin, ne taitaa kyllä olla neutraaleja. Ne on neutraaleja supply-depotteja. Täällä on asiantuntijat kommentaa. Kyllä. Mä en ole ikinä nähnyt näitä tällaista. Mä... Tällä kertaa se on ensimmäinenkin hyvä appi, mitä ei tiedä. Sieltä lähti eka scoutti toiselta. Ei viittinyt käyttää paria resurssia sieltä scouttaa, missä vastustajan base. Ois ehkä kannattanut. Tämähän on jo useampia näitä mahdollisuuksia, joo, missä voi olla. Neljä mahdollisuutta on loppujen lopuksi aika paljon. Kun lähtee. No nyt lähti toiseltakin myöhemmin. En tiedä. Mahdollisesti nähdä joku Reaperin tai joo, no mutta nyt... Toinen lähtee todennäköisesti Marineen kautta Factoryin. Onko... Sitä kautta buildaamaan. Onko Jesse punainen? On. Joo, Redhama punainen ja oranssi on... Tää. Niin. Ja... Joo. Sieltä niin Redhama just lokkas vastustajan mikä toi on? Workeri. Mitä se on tää? Blokkas sinne. Eka marini valmis. Mitä toisella? Aika basic aloitus molemmilla. Ehkä tällä hetkellä Redhama vetää vähän edellä. Toinen lähtee. Onko? Sieltä taitaa lähteä. Joo, lähtee. Lähtee. Avion tulossa, todennäköisesti ensimmäinen heti Marauder. A-Reaperi, toinen vaihtoehto. Tuskin. Todennäköisesti lähtee nopeasti tekhaamaan sitten sen jälkeen siitä. Toinen selkeästi, täällä on Redhama lähtee selkeästi sille linjalle, että sieltä lähdetään alkuun pari marinia. Yritetään todennäköisesti tuhota vihollisen mahdollisesti resource-linea mahdollisimman paljon alussa, että päästään siihen. Reapereistä menetettyä raha saadaan takaisin tavallaan vihollisen. En usko, että Reapereita nähdään edes. On jo nähty, kentällä on. Onko? On. Sieltä toinen rakentaja, en huomannut edes, joo. Eli sieltä lähdetään tuhoamaan nyt. Ja sieltä tulee jo expa. Expa. Safe expa lähtee. Mut niin, molemmilla on expat. Harvinaista nykyään nähdään enää että rakennetaan command centeria ja baseen. Ja Reaperi taitaa aika vapaasti päästä. Ai, nyt on kyllä defense line vähän teillä. No. Joo. Reaperi teki hommansa jo. Ihan reilusti. Vielä yllättävän paljon keskittymistä ja... Sai alas. Tai sanotaan, että liian hitaasti. No ei ole kyllä jäänyt. Siellä on kyllä... Paljon parempi resurssien käyttö oli. Niin, mutta siis, että se ei pysty keskittymään Unity Productionin näin. Niin tehän on
kyllä siinä pystyy näppäin kombolla, ei tarvii. Joo, mä en tosiaan tunne kumpaakaan pelaajaa, enkä tiedä. Joo. Kummatkin osaa käyttää näppäimistä sen verran. Joo, siis sen nyt pystyy tykätään videot, joka pelaan tarpeeksi paljon. Mut siellä nyt nähdään. Mä en tiedä kumpaakaan. Täällä nyt nähdään, miten olis pitänyt tehdä toi expa, eli... Niin, nimenomaan. Aina omaan veissiin ja lennätetään paikalle. Täältä lähtee sukkot. Yrittää pitää toisen niin maailman. Mut toisaalta siellä on jo expa pystyssä, joka pyörii. Ja bunkeri. Todennäköisesti ollaan lähdössä siihen, että yritetään pitää punainen niin, ja, niin maassa kuin voidaan. Joo, sieltä taas haetaan keskittymistä pois. Reaperi häiritsee. Ja ei edes huomata. Saa taas maksettu itse takaisin tosta. Joo, erittäin hyvin pelaa tuolla Reaperillä. Ja se turhautuu tässä jo. Se kuuluu vähän öhinää. Näytäpä sieltä, mitä sieltä. Jännästi kumpikaan ei ole rakentanut yhtään maraudereita. Tosiaan ne ei enää ole niin kovia Terran kauttaneita. Ei ole kovia, mutta... Kyllä ne perus marauder, marini ja mediväki, mitä ne on? Toinen on lähtee mekki ja toinen lähtee Mualturfleen kahden basen taktiikalla, niin ei ne ole perus blokimurtajia. No kummallakin on nyt expat pystyssä ja rahaa tulee. Tasoissa mennään kuitenkin. Toisella on nyt marauderi ja toisella ei ollenkaan, mutta toisella on kyllä jo pari tankkia siellä. Toisella käyttää hyvin. Aika tasoissa. Hyvin mineraaleja hyväksi. Näyttää vähän siltä, että... Näytäpä sieltä vähän. Laita spending. Eli täällä nyt nähdään. Redrama on kuitenkin, no, sieltä nyt lähti kyllä iso ero, parissa sekunnissa tuli. Niin kuin sanoin, niin kuni oli säästelemässä siellä johonkin, että sen näkisi. Mä katsoisin, jos niin on suklit loppu molemmilla. Eli siellä on nyt kyllä aika iso ero loppujen lopuksi. Joo, mutta siellä on loppujen lopuksi aika iso ero tossa. Tuo sen neutraalin. Kyllä. Se voi olla sitä varten siihen place-up-tukkiin, että se pitää tuhoa ennen kuin saa blokkia. Se on jännä, että missään muussa mobissa nähdään tuossa neutraalin. Mm. Molemmat lähtee ehkä turvallisella pelityylin liikenteeseen. Aika varmaan joo, ei olla kontakteja otettu ollenkaan oikeastaan. Että... Täällä on ehkä isoin ero tällä hetkellä toi upgradeien määrä, eli siellä on kunilla upgradeatut joukot, kun taas Redhamaa ei ollenkaan oikeastaan, että sieltä kyllä tulee pataa aika pikaisesti. Katoppa yksiköt. Täällä toimivasti puhutaan raskaampakin marauder counterias, kun sieltä tulee. Joo. Eli ei. Siellä on paljon isommat joukot kyllä Redhamalla, eli se pitäisi oikeastaan nyt hyökätä. Jos se jää defemään, niin hävii kyllä aika pikaseen. Mutta nyt käy ehkä juuri niin kuin ei pitäisi käydä, eli... Mediväki kyllä kantaa, mutta ei tarpeeksi tällä hetkellä, eli sieltä tulee nyt kyllä pataa aika reilusti, jos... Kyllä mä luulen, että sieltä lähdetään nyt hakemaan tuota ekaa kontaktia. Tai sitten se yrittää mediväki lähettää yli. Todennäköisesti voi olla, että tulee hämäyshyökkäys. Eli näin, käydään hakemassa tankki pois. Kyllä. Iso uhka. Nyt on huono tilanne. On. Koska nyt lähtee barrakit kokonaan. Nyt tulee oikea liike, eli sieltä lähdetään hyökkäykseen, mutta on näköisesti liian hitaasti. Siellä on jo tankit pystyssä. 4 tankkia. Tos hyvä mikro, yksi Reaperi tänne. Sieltä lähtee todennäköisesti Vikingit basiin heti, jos tulee kontaktia ja koko ekonomi paskaksi.
Mikäs? Sanoin, että 3-5 viikin todennäköisesti lähdetään hakemaan vihollisen. Tällä hetkellä todennäköisesti on kouluttelma mahdolliseen bänsille. Joo. Ja enimmäkseen noin alku viikingit oli just, että saatiin line of sight tonne beissiin ja tuhottiin 2 parrakkia tankki ilmatteeksi. Ollaan nyt on kyllä niin edellä, että tästä on vaikea nousta enää. Joo, aika taputeltu. Turautumisen ääniä kuuluu Redhaman suunnalta. Siellä on jo, taitaa tulla kulta-expa. Tuolla. Ei, normi-expalle vaan. Joo, ja nyt laitetaan tankki-beissiin pystyyn. Nyt näyttää huonolta. Siellä kulmassa tankki. Joo. Se, nyt on kyllä peli menetetty ihan totaalisesti. Ei oo enää, noin, se olikin siinä joo. Ei ollut mikään yllätys. Enää, tässä vaiheessa. Joo. Ei, oli merkkejä. Siinä kävi virhe. Redham oli edellä, ei hyökännyt. Jäi puolustamaan, tuli pataa. Siinä olisi ollut pienet mahdollisuudet, jos olisi siinä keskellä saanut hyökkäyksen. Niin kuin näkee, niin siinä niin aika tasasta ollut. Kyllä sinne nähtiin tässä Terran on OP, että ihan sama mikä se tappi, niin Terran pointti tässä. Joo. Itse inhoon Terrania. Onko tässä nyt seuraava matsi heti perään? Jep.